joo. Ei rakkautta saa vaihtaa huumeisiin tai pelaa. En tykkää pelistä, missä joku voi delaa. Rakkautta huumeeseen aina vähemmän kuin rakastavaan sieluun. Niin. Välillä toivon, että tukehut aineisiin sun nielu. Etkä nää saa lentää tollain, lennät kohta pilven reunalla. Jumalat ja saatanat henkimaailmasta näki, että matelan keulalla. Mä vahvistan apulannan sanomaa, että te meidän tunteita vaihda huumeisiin. Muuten ei potilas kuule itseä, mitä tahtoo sanoo elämänsä huumeisiin. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisosissa. Joku piispa vielä löysi mua ylempää Jumala, mut kuinka voimakkaan? Ja voiko stoppaa Venäjän liskot? Ihan Jare tiedot, Lucifer näytti mullekin aika kipeet diskot. Puhuin teille muinaista Jumala kieltä sekä saamea ja latinaa. Oli sekin lento, missä matella johti ja levyt möi platinaa. Siellä ne möi platinaa muuten, juu, ne möi. Alfa Omega ei seiso mun edessä. Sitä paitsi se on yks äijä, se pitää mun timanttia kädessä. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisosissa. Mitäs henkimaailmassa sanotaan piristä? Muututkin ilkeeksi ja ahneeksi, kuka täällä on sit se, joka pelastaa liristä? Niin, kuka pelastaa sitten, hä? Ne on piikkejä, mitkä sai mut puhuu pahaa. Ja suuttumus siitä, kun ne haluu multa vaan rahaa. Anteeksi silti. Mua ei kiinnosta mikään huumeisiin liittyvä pätkääkään. En haluu enää hoivaa, douppaavaa muijaa tai velkasta jätkääkään. Niin, anteeksi, no, mä oon ollut sellainen myös. Se käsitys ihmisyydestä ja mielen rakenteista lääkäreillä on aivan toinen totuus kuin miltä se tuntuu meillä. Niin on. Tuntuu. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisosissa. Rahallisesti en pelasta enkä myy sulle huumeita. Tollaset palvelukset on muiden äijien kuumeita. Suomen tuhansista artisteista harva pääsee sinne. Itelläni heitän tän, ettees muista minne. Sori, mut en voi sulle studio tai sopparia tarjoilla. Mä itekin liikun tässä ihan hämärän varjoilla. Mut sä saat se ehkä joskus. On vähän koukussa vauhtia jo ja tähän elämään. Selviin aina takas jaloilleni ja mun heittereitä hämään. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisosissa. Ja kyllä matela Jumala maailma voittaa hyvyydellä. Petojen henget pahatkin. Yks niistä koetti ottaa multa järjen rahatkin. Niin ottikin vähän, mut soin takaisin ne itelle. Niin mitä peliä? Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman kato toisin deeleissä kuin kännisosissa. Joo, se on semmonen silmä, minkä saa auki, tiiätsä. Joo, meditoi hei vielä vähän, löydät sen. Niin, ja levitoi kans. Suhteissa mulla aina vaan käy näin. Kuka silti oli se, joka käänsi mun ristin väärin päin? Hei, niin ei tehä. Niin, tollasin, hei. Niin. Se on vaarallista, lopeta. Muuten. Mä oon aika kaukana nytte. Ja katon sinne. Enjoy hei tästä. Nyt lähtee matka. Suomesta suomen kielellä ja kaksisuuntaisella mielellä. Hei tää paikka on Espanja ja oli ihan mukava lähteä hitusen kauemmas. Meillä on kuitenkin paljon Suomessa kaikenlaista säätelyä ja sääntelyä, mitä me emme saa tehdä, vaikka tää on meidän elämä, niin täällä ei ihan niin paljon komenneta, niin se on kans yksi syy, miksi tulin tänne olemaan komentelematta itteeni enempää. Ja toisaalta
ihana olla lomalla noin muutenkin. Lähdetään kuuntelemaan just tosta Espoon päästä tullutta uutta biisiä. Mä jään tänne lomailemaan, mutta Suomessa kuunnellaan Matelaa jatkossakin ja tästä lähtee mun uusi biisi. Ja hei tonne niin kommentoikaa ja ei muuta kuin lentoa. Rakkautta saa vaihtaa huumeisiin tai pelaa. En tykkää pelistä, missä joku voi delaa. Rakkautta huumeeseen aina vähemmän kuin rakastavaan sieluun. Niin. Välillä toivon, että tukehut aineisiin sun nieluun. Etkä nää saa lentää tollain, lennät kohta pilven reunalla. Jumalat ja saatanat henkimaailmasta näki, että Matelan keulalla. Mä vahvistan apulannan sanomaa, että te meidän tunteita vaihda huumeisiin. Muuten ei potilas kuule itseä, mitä tahtoo sanoo elämänsä huumeisiin. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman deeleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Joku piispa vielä löysi mua ylempää Jumala, mut kuinka voimakkaan? Ja voiko stoppaa Venäjän liskot? Ihan Jare tiedos, Lucifer näytti mullekin aika kipeet diskot. Puhuin teille muinaista Jumala kieltä sekä saame ja latina. Oli sekin lento, missä Matela johti ja levyt möi platinaa. Omega ei seiso mun edessä. Sitä paitsi se on yks äijä, se pitää mun timanttia kädessä. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teeleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Mitäs henkimaailmassa sanotaan piristä? Muututkin ilkeeks ja ahneeks, kuka täällä on sit se, joka pelastaa liristä, niin? Ne on piikkejä, mitkä sai mut puhuu pahaa ja suuttumus siitä, kun ne haluu multa vaan rahaa. Anteeks silti. Mua ei kiinnosta mikään huumeisiin liittyvä pätkääkään. En haluu enää hoivaa, douppaavaa muijaa tai velkasta jätkääkään. Niin, anteeks, mä oon ollut sellainen myös. Se käsitys ihmisyydestä ja mielen rakenteista lääkäreillä on se vähän kivempaa. On aivan toi. Tällaisessa. Ootella tässä niitä masseja, kun jossain dooppihelvetissä kylmässä Suomessa räntäsatteessa mä oon mieluummin täällä valossa ja venaan täällä ja nautin tällä hetkellä mä juon ihan pelkkää vettä vaan ja toivun pikkasen näistä douseista, mitä oli joskus edelleen. Kovia ne oli, myönnän mä noin, mutta niistä on aikaa ja suunta on semmonen, että nautitaan puhtaasti ja luonnollisesti asioista. Mä alan hippiiksi taas. Jep. Hippi-artisti voisi olla uusi semmonen, millä mennään. Lämmintä on. Lähetään kuuntelemaan uutta biisiä.